Hei Tamia! Terve Taina! Tervetuloa! Kiitoksia! Sinä olit päätynyt kokeilemaan piirolinssivaihtoehtoa. Meillä on tullut sinulle nyt tämä sovitus piirolinssi, niin eiköhän lähde kokeilemaan. Lähdetäänpä katsomaan. Ja hyvältähän siellä näyttää. No nyt kun se oikea linssi on siellä silmässä, niin miltä se tuntuu? Tuntuu kyllä tosi hyvältä ja mukavalta. Hetkiä sinne menee, että se asettuu, mutta laitetaanhan linssi sinne vasempaan silmään. Täältä olisi sulle se vasemman silmän linssi. Taas sormen päähän. Ja sitten lähdet viemään silmään. Hienostihan se sinne asettuu. Joo. Sitten vaan räpyyttelet, niin linssi hakee paikkansa silmäkin. Nyt onkin sitten tosi kiva sovittaa kehyksiä, kun näkee itsekin sen kehyksen kunnolla. Joo. Katsotaanpa nämä sinun suosikit vielä uudelleen. Niin. Joo, tämä on kyllä kiva. Valoisa ja raikas. Kivaltahan se näyttää edelleen ja tosi sinun näköisesti. Joo. Me lähdetään tänne sinun nimeen ylös. Mm-hmm. Ja aletaan ottamaan nämä yksilölliset mitat linssin valmistusta varten. Asetetaan kehykset taas sinne kasvoille. Ja niissä onkin tuommoinen oikein kaunis mittalaite paikoillaan. Käy seisomaan siihen listan toiselle puolelle, kasvot peiliä kohti. Ei muuta kuin ottelemaan nyt uusia laseja. Toimituksessa yksilöllisellä linssillä menee noin 2 viikkoa aikaa. Joo. Mutta me ilmoitellaan sulle, kun lasit on täällä valmiina. Kiitos Taina sulle. Kiitos Brilletille. Oli tosi kiva nyt tässä saada taas näköasiat kuntoon. Ja minä jään odottelemaan uusia ihania laseja. Mukava kävit ja ihanat löytyi sulle noin hyvät vaihtoehdot. Kyllä vai. Moikka moi. Moikka.